Moi! Tässä videossa mä ja mennään hyppimään trampalle. Tai mikä onkaan. Niin joo. Eli me ollaan nyt siis matkalla sinne. Ja joo. Siis mä sain X-large. Sun kati toisaalta maalla. Silleen X-large. Se extra large. Silleen okei. Oliko se 4,9? Me ollaan nyt täällä, me saatiin näistä sukat. Ja toi, mulla on niinku X-large ja tuolla on niinku, tuut ihan sika pieni. Niin sun maalle. Ja se on sillekin pieni, niinku joo. Ja nää nyt nippuu jalasta. Nää on niin epämukavat. Joo. Mentäs mennään. Meillä on juomatauko. Ja siis... Oliko vielä yrittänyt? Mä olin niin lähtenyt. Kattokaa meidän sukkia. Me käytiin semmoisessa voijerissa. Julia, pitäisikö kuvaa toisen? Mä kerron siinä. Joo. Niin, voidaan kuvaa mun puhelimella, että sä kuvaat mut. Mennään kohta sinne. Niin te saatte videoa vaikka. No. Kyllä tuolla on kaikki hampaat. Niin, muuta onkin. Varmaan tää Halloweenia varten muuta. Voit mä otan salon päälle. Siis katsokaa. Täällä on feikki. Tuolla on feikki hampaat. Kato mun puhelimesta. Tuotko feikki? Saaks sä? Noniin. Okei, voit sä nyt mulle? Joo. Noniin, mene nyt vaan! Pääseksä pois? Mä en tiiä. Oh my... Anna. Vittu, tässä odottaa No tule nyt ylös! Julia, voit sä auttaa mut sit pois? Joo! Mut mä hyppään tuolta ylhäältä. Joo. Niin. Kuvaa. Julia. She was a fairy. Mä Julia opin tosta foyerista, miten täältä pääsee helposti pois. Miten menee, teeks polvet edellä? Joo. Oh my god, mennään kohtaan. Mennään. Mennään nyt viemään täältä pois, koska me ei haluta mitään kivaa. Me haluttiin tuoda vähän. Meillä on niinku noin 30 minuuttia aikaa vielä. Ja sit me lähdetään pois, mutta me ei tiedä. Me ehkä päivitellään kumminkin vielä tänään. Ja silleen me voidaan tehdä loppupäivästi. Meillä oli 29. Meillä oli 89. No meillä. Me lähtee 5 minuutin päästä bussit on juhannut. Toi videotukko päällä. Niin, joo. Tää nyt kotiin, niin kuvailaan sitten illalla.